Mitä sinä, Usko, harrastat? No, minä harrastan liikuntaa, pidän itseni hyvässä kunnossa ja jaksan tällaisessa henkisessäkin ammatissa, kun harrastaa vähän tuommoista jumppaa. Missä sinä sitä harrastat? Sorvankylän jumppaseurassa Lärvän Kytinässä. Ai jaha. Niin, katoppas siellä poikien kanssa, niin kun pikkasen saattaa joskus vähän keskivartaloa kertyä, niin siellä hikoillaan senttien kanssa. Yritetään saada. Se on kuulostaa. Tule mukaan. Mulla on ihan toisenlaiset. Tule. Se on ihan mukava poppa. Ja toinen kysymys, varmasti on mukava. Toinen kysymys, joka yleisöä suuresti kiinnostaa, on se, että Usko, sinä olet kuitenkin sanan velvoittama, mutta oletko itse ikinä hairahtunut polulta? No nyt tuli kova kysymys. No muistan lapsuudesta kouluajoilta, kansakouluajoilta erään tapauksen, hyvin ikävän sellaisen, kun minua, tiedätkö Jaakoppi, syytettiin varastamisesta. Mikäs tämä tilanne oli? Meidän nykyinen kanttorimme Arvo Mäkelä kävi minun kanssani samaa luokkaa ja opettaja sanoi, että minä olisin ilman lupaa ottanut Arvon penaalin. Arvon penaalin? Arvon penaalin. Mutta se ei pitänyt paikkaansa loppujen lopuksi. Paljastui, että koko homman takana oli sitten Kaukalon Pekka ja penaalikin, ei se ollut Arvon, se oli Antin penaali. Ja näin ollen minun syntilistäni on ihan puhdas. Kiitos.